Tervetuloa taas sen Korpimakasiinin seuraan. Ja nyt se alkaa sitten se 4. tuotantokausi. No niin, Jere ja Pete. Moro. Miten kun alkaa 4. tuotantokausi? Miten se pistetään starttiin? No meidän täytyy varmaan tässä vaiheessa heti jo kertoa uusille katsojille. Niitä on tullut aika hurjasti nyt lisää. Eli kerrotaan vähän meidän kanavan sisällöstä. Sehän ei ole mikään opetusmateriaalikanava, vaan siinä vaan kerrotaan sitten, miten Jereen myö pyydetään tiettyä riistaa, millä tavalla ja missä porukoissa. Eli ne ei ole aina välttämättä mitään mallikirjasuorituksia, vaan hyvin realistisesti näytetään sitten, mitä sillä mettällä voi tapahtua. Kyllä. Ja nyt lähdetään hirvejahtiin. Oho, minne päin Suomea? Haapaveelle. Jälleen kerran. Mutta meillähän on ollut jo hirvijaksoja, niin. Joo, kyllä on ollut ja ne on ollut katsojien mielestäkin tosi tykättyjä hirvijaksot, mutta tässä on nyt poikkeus sen verran, että ruvetaan keskittäytymään nuoren koiran opettamiseen ja sitten ensimmäiseen jahtisyksyyn. Niin se on se sun koira. Joo, se on se Jämtlannin pystykorvakuru. Nyt mulla on semmoinen rennompi mehtäpäivä tässä ja anna aikaa tuolle nuorelle pennulle. Ja se on nyt 4 kuun ikäinen Jämtlannin pystykorva eräventin kuru ja nyt sillä on mehtään totuttelemisvaihe menneillään ja pyrkinyt sitä, että tuttaviakin näkyy tuolla, niin pyrkinyt siihen, että nuoren koiran kanssa niin käymään metässä aina silloin, kun vaan aikaa on ja tehnyt sillä keinoin, että ei tosiaan minnekään kiirettä ole, että jos pentu lähtee jonnekin kauemmas menemään, niin ei tarvii missään nimessä jättää pentua sinne mehtään. Että siinä äkkiä tulee traumoja koiralle ja sitten se ei välttämättä uskallakaan lähteä ukosta irtaantumaan enää ikinä. Ja tämä mulla on tarkoitus nyt yrittää opettaa hirvelle ja kokeilen myös karhulle, että jos pää riittää vaan karhuhommiin, niin se on enemmän kuin lottovoitto mulle itselleen. Pennun opetuksessa itse pitänyt tärkeänä asiana sitä, että yrittänyt pitää mahdollisimman pitkälle hermoni, että en suutu niin sanotusti koiralle, että niin kuin nytkin tuossa, niin ensilumi on tullut ja sieltä kun juoksentelee ja lumen alta pongahtaakin joku keppi, niin enempää se tuntuu lystiä oleva, että puun tekkoon rupesi nyttenkin topentu tuossa, vaan eipä siinä mitään, kaikkihan on uutta ja ihmeellistä, että eihän kurukka on nähnyt nyt ennemmin lunta, niin kyllähän se vähän ihmetyttää, että mitä sieltä löytyy tuolta lumen alta. Ja Kuruhan on tuossa aika nuori vielä, että oliko se enemmän semmoista ihan koulutusta? Joo, se oli ihan mehtään totuttelu ensimmäinen syksy ja sitten vielä kaiken hyvän lisäksi tuli lunta älyttömästi silloin viime vuonna niin hirmuajoissa. Niin ihan tarkoituksella en vienyt hirville sitä, että ei käy vahinkoa, että hirvet pääsee polkemaan sen. Niin. Että lumihangessa ei karkkuun pääse sitten menemään. Eli se oli ihan pelkästään kurun kanssa semmoista mehtään ihmettelyä. Kyllä, aivan. Viime syksy. no niin, mene vaan. Nyt mä tulin tosiaan tähän Nuolukiven kuppeelle ja koira saa ruveta hakemaan tästä ja itse jäin johonkin kannon nokkaan istumaan ja annan vaan hakkeen, että se on koiran tehtävä juoksennella ja ehtiä se hirvi eikä minun lähteä tuonne taaplaamaan. Että siinäpähän vapaatoimisesti saa ruveta hakua opettelemaan. Niin ruvetaan tutkaa seurailemaan ja kuulostelemaan ja samalla kahtelemaan löytyykö sieniä. Nyt on hymy herkässä. Kurulla elämänsä ensimmäinen hirvihaukku nyt menneellään tuossa. Että tosi kyselevää on kyllä haukku, mutta haukkuu kuitenkin, että iso porukka on tuossa. Että oli emä- ja tuplavasat ja sitten semmoinen tappisarviurokki, että siihen olisi ensimmäisen kaavon päässyt tekemään kurulle, että vasa olisi pitkälleen saanut niitattuun tuohon yhteen välikköön siirtymään haukkuna, mutta vähän on tiukka antamaan vielä ääntä, mutta pääasia, että antaa ääntä, että nyt se on pari tuntia ollut työskentelyssä, niin vitsi, että on hyvä mieli.
sitten seuraava kupletin juoni on tässä itsellään se, että oottelen nyt, että haukkuu tuohon tassaan asti, eli nyt on tuo uusinta haukku kestänyt sen jälkeen niin tunnin verran. Ja sen jälkeen, kun tuo uusinta haukku kestänyt tunnin, niin menen tuohon haukun kuppeleen ja kokkelen yhteydenottoa ja ruppeen pillittämään. Ja sen jälkeen, niin, no se on kyllä päivänselvä asia, että hirvet karkottuupi jonkun verran, mutta olisi jukra hieno homma, että saisi koiran käymään yhteydenotolla ja sen jälkeen ei muuta kuin koira jatkamaan työmaata, että huomaapi sen, että ukko vaikka käypikin lähellä, niin sitä työmaata ei lopeteta kesken. Niin voin sanoa kyllä ihan, että jännät paikat on, miten tämä ensihaukku menee. Että ikinä tiedä, mitä nyt täällä tästä eteenpäin tapahtuu, mutta on kyllä sanoin kuvailematon fiilis, että tätä hetkeä on ooteltu ja kauan. Pam pam. Hyvä Kuru! Hyvä! Tule tänne Kuru! Tiellä! Kuru! Siinä olisin nyt saanut Kurulle ensimmäisen hirven polttaa kyllä nuripa. Ainut vaan tietysti runkotiellä oli, mutta että niin tähän ei olisi pystynyt ampumaan, mutta oli kyllä hassu tilanne, eikä tullut pois Kuru, vaikka kokkeilin kuhtu. No en kyllä hirmu tosissani huutanut vielä, että antaa mennä vaan. Niin siinä oli emä- ja tuplavasikat haukussa todistettavasti. Pieniä on vasat kyllä, mutta ei mitään, hirveän hyvä juttuja. Silloin vuosi aikaisemmin me käytiin Jeren kanssa Haapaveillä mutkin. Ja sehän onnistui ihan putkeen. Me silloin viikonloppuna 8 hirveä porukalla saatiin. Ja jostain kumman syystä ne tykästyi sitten ja kutsuvat meidät uudestaan. Sama porukka ja lähdettiin sitten ajamaan Haapaveille. Toki matkallahan piti pysähtyä Olokkoselle tietenkin. No tietysti. Nyt on Hirvenmehtuun toinen viikonloppu alkamaisilla ja me lähdettiin Haapavedelle päin kokeilemaan, että mitenkä siellä onnistuisi tuon Kurun kanssa niin hirvehaukkuhommat ja josko saataisiin ihan ensimmäinen hirvi ammuttua haukkuun, että semmoset unelmat olisi tältä viikonlopulta ja jospa siellä etes vaikka juoksuhirvi, että kyllä niin kun kokeillaan vaan kaatoja saada mahdollisimman paljon nuorelle koiralle, että olipa juoksussa tai haukussa, niin ei välttämättä kaikkien mielestä ihan niin kuin mallikelpoinen suoritus ole, että ammuttaa juoksu ensimmäiset, mutta nyt ammuttaa tuonne vaikka juoksu ja keli näyttää tosi hyvältä. Morjesta minunkin puolesta ja Jeren kanssa korrutella ensimmäisenä tuohon Haapajärvelle. Pysähdytään siinä toki Olokkosen luona. Täydennetään vähän patruunavarasto ja Haapaveden pojat sanoi, että muistakaa, että nyt on paukkuja tarpeeksi mukana. Lupamäärä on Haapaveden porukalla nyt niin kovaa, että ne vähän vitsinä heitti, että pitääkö huoletta ei panokset lopu kesken. Hyvää päivää. Päivää. Molemmat veljekset. Terve. Terveisiä. Hirven pyyntiin. No niin. Paukkuja pitäisi olla. Tarvii vissiin lupia vähän 308 pitäisi olla naturalista mulle ja Lapuan mekkaa mulle. 6,5. 6,5. Juu. Joo. Montako saa? 1 riittää, on kohistettu. 1 paukku. Otetaan laatikko. Ollaan Joo. höveleitä. Selvä. Mulle sama linja. Joo. Hyvä. Joo, ja ollaan sitten positiivisella mielen liikkeellä, että käsittelypuukko hirvelle. Minkälaista löytyy? Semmonen nylkyvajaversio, että nylkyy ja palotteluu ja semmoisen. Kyllä, eli semmonen yleispuukka. Katsotaanpa, mä otan tosta yhden vaihtoehdon sulle. Otappa tuosta. Semmonen. Victorinox. Ei ainakaan niinku esittelyjä kaipaa se brändi. Joo. On hyvä teräinen puukko ja kahva on semmonen, että ei ole luikas vaikka olisi märkä tai kylmä tai mitä. Niin. Kyllä. Kokeileko semmosella? Minä voin tätä kokeilla. Niin. Laitetta on samaan nippuun. No ne. Jees, mennäänkö vaan kassan kautta ja Joo. ottaa luvat. Jes, tehdäänpä sillä.
sitten kun oli Lokkoselta ostettu viimeiset verimet siitä, niin eihän sitä kuin kivenheitto hurrattaa Haapaveelle ja ajateltiin, että hurratettapa sillä varmaan pojat jo oottelee meitä. Riemu rinnoin meitä ottaa vastaan ja saunat lämpöisenä. Hurratettiin hirvikämpällä. Nyt ne perkelet tulee! Tere. Tämä on pastori heti vastaan. Miehet tuli veti. Joo, kyllä. Muistatteko, miten oli sopimus meillä viime kerran? Ja minä en kerro kellekään ikään mitään tältä asiaa. Ja minä en ikinä kerro mitään tältä asiaa. Niin, mehän sovittiin, että tästä asiasta ei kerrota mitään kellekään. Ja te olette mennyt julkaisemaan tämän meidän video, mikä tehtiin. 60 000 ihmiselle. Melkein. Atekaa nyt, mitä oli meillä sopimus? Pojat! Ei Saatana! Ei kun meno! Ei, mutta sen vai! Eikä se nyt lopu se huutelu. Eivät puhukaan. Minä en kerro ikään kellekään mitään. Minä en ikinä kerro mitään ketään. Ja seuraavan kerran, jos vain muistatte tätä, niin sitten tiedätte, että mitä tapahtuu. Nouskaa ylös. Tervetuloa metille. Se oli varmaan se oli vähän samanlaista, niin kuin se oli niin se alun perin. Vähän samanlaista. Että tässä on Puolasta alkoi, lähti patsista. Kaikki kauniita ihmisiä. Samassa onnistui se Rokinkylällä tuli päälle. Minä katon, kun se oli 9 maissa, kun se oli, kun mä katson, että Pentti on vielä. Huomenta Juha ja kiitoksia jälleen kerran kutsusta. Kiitos. Kauanko tulitte? Joo, ilo on kokonaan meidän puolellani. On. Eli hirvenpyynti ollaan lähössä nyt, niin minkälainen lupapolitiikka on nyt? Että Meillähän on 24, aikaista 24 vassaa plus yksi peijasvasa vielä, 49 kaikki. niin, että on mitä ampua, että tuskin loppuvat nyt. No joo, ennen hirvet ehkä loppuu alueesta kun luvat nyt. Joo. Minkälainen hirvikanta nyt on? Ehkä omasta mielestä on pikkasen vähemmän kuin viime vuonna. Kyllä. Vähän oli ylimitoitettu nyt tuo lupamäärä, mutta eihän me viimeistään ammu sieltä metästä. Se on totta, että ei se Ihan merkitse. tosi, että katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo. Mitenkö sitten, kiitoksia vielä siitäkin, että kun sain tuo juniori ottaa mukaan opettelemaan tänne, niin minkälainen mahdollisuus on haukku saada? No, kyllähän mä uskon, että nyt tuli vähän tämmönen roskekeli. Voi olla, että tässä aamusta saahankin haukkua ihan hyvin päälle. Joo. Mutta niin, nythän näyttää, nyt nähdään, että missä on sinun koira, mihin sitä on. Niin just. Kyllä, mutta niin, kyllä uskoisin, että joku koira ainakin meidän luulisi porukasta haukkua. Joo. Päin. Se on mukava kuulla. Mitenkä jotain pientä huhkuu kuuluu, että täällä susiakin jonkun verran on ollut? No kyllähän ne on tässä haitalle. Siinä on huomattu tuossa, että niin, tahtonut hirveet olla liikekannalta, pätkähaukkua, taas mennään pätkähaukkua. Joo. Mutta kyllä siinä on, ja onhan tästä löytyy kuolleita hirviä tästä alueelta, että niin, mitkä suojat on ennen aloitusta jo tappanut. Niin just. Että kyllä ne on tässä vähän jo kohta haitalla. Joo. Ja kuulin tuossa eilen illalla, että onko vasat hävinnyt vähän? Niin kuin... Kyllä, vasoja on saanut ihmetellä, että on löytynyt semmoisia aikaisia naaraita vaan, että millä pitäisi olla vasat, niin ei olekaan. Niin just. Sitä vaan. On ruvennut verottamaan. Kyllä, mä luulen, että sieltä on lähtenyt niitä. Joo. Näin on. Ei mitään, ja mä lähden sinun mukaan Kyllä. päiväksi käppäilemään. Niin... Minäpä sitä kävetään. Me tuskin kävellään, kun sinun kohdasta on kyse. Joo. Mutta kuunnellaan ainakin. No niin just. Kyllä. Niin ei mitään, niin lähdetään Noniin. kokeilemaan, Hyvä. mitenkä päivä etenee. Hyvä. Jeps. Tosi hyvin ottivat huomioon nuoren koiran tuolla Haapaväen porukassa. Niin niillä oli nuolukivi, missä oli tieto, että siinä hirviä ravaa joka yö käypi. Niin Kurun kanssa päästiin siihen kokeilemaan siitä kiveltä suoraan aamulla ensimmäisenä. Kyllä. No niin, nyt tultiin tähän paikan päälle, mistä ruvetaan kurulöyssämme irti. Ja Ultracomin pitkä nelonen ja sitten Aviuksen panta on kaverina, niin ruvetaan testailemaan samalla tutkia vähän, että saadaan Aviuksestakin enemmän käyttötuntia ja faktatietoja, niin ei muuta kuin ruvetaan löyssämään koira irti ja laitetaan hakemaan.
aamu sai nopein käänteen, että laitettiin kuru hakemaan tuossa ja lähti jäljittämään. Ja no ei mitään, se on kuunnella välillä korvanappia. Niin tuo lähti jäljittämään ja vauhit hyppäsi tuolla ihan hyväksi. Ja Ammunkin. Naulottelee osu. Vielähän tuo mennä. Paukonen kävi, mutta nyt annetaan koiran mennä vain jäljessä ja katsotaan, että mitenkö siellä kävi. Niin lähdetään katsomaan, että saapiko Tero ritsan vai hyvän mielen itselleen tälle aamuun. Tero, kuuletko? Anna vaan möskyttää vähän aikaa, jos haukkuupi vaan, niin saapi pahan treeniä. Hyvä kuru. Hyvä. On mä osuin. Onneksi olkoon. Kiitos. Kyllä se näkyy napaakin piste osuu. Siitä vaan. No niin, tässä olisi aamu ensimmäinen salto. Tere laittoi kuruun mehtää siitä ja ruvettiin kahtelemaan elukkaa ja sieltähän se löytyi sitten, että haukulle asti ei aivan päässyt, vaan semmoiseen sievään juoksuun sitten pääsi se ampumaan tuohon tien laittaa. Että. Minkälainen ampumamatka oli? No ei varmaan, olisiko ollut 30 metriä, että Joo. ei varmaan sen kauemmas. Niin just. Ja pakomatka semmonen reilu 100 metriä. 100 metriä kutakuinkin. Että. Joo. Aivan. Ei mitään, niin nykästään elukkakyyttiä ja lähdettekö me uutta kahtelemaan? Niin on, ja ne niin sanotut kuvat suolilta tulee nyt. Kuru ei tässä nyt kerennyt haukkuun saada hirveä. Ei kerinnyt tuossa tilanteessa, että monihan sanoo sillä keinoin, että nuorelle koiralle eivät ammu juoksuhirviä. Mutta en minä tiedä, ainakin mitä itsellä on ollut aiemmin koiria hirvipuolelle, niin niille on ammuttu juoksuun ja seisontahaukkuun, niin minä en ole huomannut mitään eroa siinä, että minä annan ampua ihan juoksuunkin hirvet niille. No niin, nyt siellä on Leevillä seisontahaukku noin 600 metrin päässä. Ja kokkeilla tuossa on sen verran kangasta, niin kokkeilla lähestyy. Aika karkea on tämä keli kyllä lähestyä haukkua, mutta siellä toisella puolella on tiellä hyvä passitus, niin jos tulee karkko, niin karkko todennäköisesti sitten tuohon passiketjuun. Kokeillaan lähteä. Leevi meni tuossa vähän ilmeisesti jäljissä sekaisin ja se luovutti tuon hirven ja nyt siinä laitettiin jymy jälkeen. Ja jymy tavoitti nyt tuossa 400 metrin päästä. Hirvet on tuossa 400 metrin päästä, tai hirvi 400 metrin päästä. Vasaporukka yllätys työntyi semmoiseen jumalattomaan vitelikkoon parkkiin ja ei sitten tahtonut millään kaitsu. Kaitsu oli siinä ihan lähellä haukussa, mutta kun ei hyvä ampumapaikkaa tule. Ja me sitten keskusteltiin Kaitsukaan vähän radiopuhelimella ja tehtiin semmoinen salakavalla juone, että Kaitsu pikkuhiljaa painostaa sitä vasaporukkaa sitten minulle. Mulla oli hyvä passilinja siellä vastassa, niin ruvettiin kokeilemaan semmoista hivuttautumistaktiikkaa siinä. Kyllä. Taktiikka puri kyllä meillä Kaitsun kanssa aika hienosti. Kaitsu sai kyllä tosi nätisti sen vasaporukan siihen painostettua mulle ja se tuli aivan kopiksi. Ja lopulla huomasinkin
semmoisen 40 metrin päässä emä ja vasa kahtoi sitten pitkään minua, Jaa. mutta mä en uskaltanut liikahtaa mihinkään siihen, että se ei niinku säikähtäisi minua. Siinä oli niin samassa linjassa siinä, että siinä olisi saattanut tulla läpi laukkaa, se osui myöskin emmää, että piti hetki odottaa siinä. Sitten lopulta emä teki sitten pikku ereyksen siitä ja otti muutaman askeleen sivuun ja sitten mulle paljastui hyvä linja ampua. Saa tippu. Ja se tippui siihen. Se jäi siihen. Hyvä. Hei, muuten sulla ei ollut sama ase mitä tuossa viimeksi. Niin kerropas tästä aseesta, mikä tää on. Joo, eli nyt tälle kaudelle tuli uusi luotiase mulle ja lähdetäänpä katsomaan pikku pätkää siitä, mitä kaikkea se paketti pitää sisällä. No niin, katsotaan. Eli nyt on CZ:n 557 malli synteettisellä tukilla 308, kiinteä 5 patruunan lipas ja erittäin mukava synteettinen tukki, leviä tämä alaosa, minusta erittäin miellyttävä kädelle, semmoinen vakaa-oloinen, ennen kaikkea kevyt ja lyhyt piippunen. Tähän aseeseen sitten Stallonen vaimentimen V110 tuohon nokkaan. Piippu ei tarvinnut edes lyhentää, eli tuo V110 jatkaa 11 senttiä sitten koko aseen pituutta. Stallone on mulla ollut aikaisemmassakin aseessa, niin oli siihen erittäin tyytyväinen, niin runtottiin se tuohon nokkaan kiinni 14.1 kierteellä. Sitten optiikka pysyy merkiltään samana. Viimeksi olin tyytyväinen noihin varnejalkoihin ja tähänkin sitten hankin nuo keskikorkeat varnejalat. On just eikä melkein sopii tää lukko liikkumaan tässä, että menee ihan hiuksen hienosti tuossa kiikarin takalinssiin hipoen. Mutta kuitenkin, että sopii. Mitä matalempi jalka, niin sen parempi. Eli tähän meni ne varren keskikorkeat. Ja kiikarina sitten vähän poikkeuksellisesti suht pieni suurennoksinen, koska nyt on tulossa paljon tuommoista sorkkajahtia, ajojahtia ja niin edespäin, että suurennoksen ei tarvitse olla kovin iso. Niin tässä on tällä kertaa sitten Leican Magnukselta semmonen kuin 1/6,3 ja 2/4 etulinssi. Erittäin hyvä laaja näkökenttä, eli soveltuu tuommoiseen hirvipeura kaurisjahtiin, missä on sakea maasto. Ei tarvitse isoja suurennoksia olla, niin erittäin passeli sitten semmoseen. Ja aseen paino pysyy minusta sitten suht asiallisena, eli hyvin keponen kantta, siron oloinen koko paketti minusta. Ja nyt ruvetaan kohistamaan sitten saalemetrille tätä asetta. Otin tuosta lukoon irti ja katsoin suurin piirtein piipusta ja näytti ristikko vielä tuolla taulun kohdalla olevan, niin ruvetaan nyt pätkimään ja katsotaan minkälaisia korjauksia joudutaan tekemään. Leikassahan oli tässä Magnuksessa, tässä pienen suurennoksessa on myös tämä valopiste, eli päivä sekä yökytkin, ja laitetaan nyt päivälle kirkas keli. Tätä pystyy portaattomasti säätämään. Niin, ruvetaan ampumaan ensimmäiset laukkaukset, katsotaan mikä fiilis tästä jää. Jaha, tarina päättyi onnellisesti Kaitsun koiran jymyy. Tuolla oli nätti seisontahaukku pitkä ja Kaitsu sitten lähti mukaan karkkoja antamaan, vaan pääsi tosi lähelle sitten haukulle ihan ja erottikin ja ilmoitti sitten radiopuhelimella, että siellä on emä ja vasa haukussa ja se sitten pikkuhiljaa painosti Kaitsu haukkua sitten minua kohti. Minä oli sitten ihan otti paikalla tässä yhden polun varressa ja hirvethän tuli lopullaan sitten tuohon ihan nätille paikalle Palttiaralla, olisiko ollut 30 metriä.
Ja en pystynyt heti ampumaan siihen, kun olivat niin limittäin siihen. Ja lopulla emä käänti sen verran päätä, että pystyi vassaa tarjoamaan sitten suoraan polttimoon. Ja yritin vielä sitä emmähin tarjota siinä, mutta oli sen verran joutuisa, että en kerinyt enää sitä liipasta. Niin se kaitsukoirahan ei jäänyt tuohon kaadolle edes, vaan se lähti jatkamaan sitten se emään perässä. Ja siellä oli passitus sitten vastassa, että siellä oli meininki vähän vielä se emä kaattaa. Monessa porukossahan on niinku kysymysmerkki se naaraan ampuminen, että miten siellä sitten oli? No siellä oli itse asiassa hirvikanta niin valtavan suuri, että siellä oli jopa suotavaa ampua myöskin sitten se naaras poikkeen. Eli siellä, kuten lupamäärästäkin huomaa, niin eli hirvimäärä on valtava ja sitä oli tarkoitus leikata tosi paljon. Eli sanotaanko, että kaikki nurin. Kyllä. Miten kun hirvemetsälle tarvitaan ampumakoe, niin miten teillä tuo treenipuoli menee? Kyllähän niin treenata kannattaa ihan äärettömän paljon, että ikinä ei treenaa liikaa. Ja nyt käyttiin kokeilemassa vähän erilaista treenimeininkiä, että käyttiin simulaattori kokeilemassa, että miltä se tuntuu ampua. Simway Hunt 2017 on maailman monipuolisin metsästys- ja ammuntasimulaattori. Lähtökohtana on ollut kehittää uusi koulutusväline nuorille ja tuleville metsästäjille ympärivuotiseen käyttöön. Olemme myös todenneet, että kokeneempikin metsästäjä ja ampujakartti on ollut erittäin kiinnostunut ja otettu tästä laitteesta. Etuja on tässä, että tässä pystyy ampumaan asereplikoilla, laserpatruunoilla ja adaptereilla käyttäen omia aseita myös. Lajeja on yli 40 kappaletta ohjelmassa. Eli meidän käyttäjäkunnat ovat metsästysseurat, ampumaseurat, riistanhoitoyhdistykset, erilaiset yritykset ja myös yksityiset henkilöt ovat ostaneet tämän omakseensa. Tämä simulaattori on hankittu meille viime keväänä ja hankkimisen tarkoitus on aktivoida tämmöisiä nuoria metsämiehiä ja saada uusia metsämiehiä meidän seuran joukkoon, ikääntyvään joukkoon. Ja siinä on kyllä onnistuttu, sanotaan 100%, että on tullut nuoria miehiä tänne ja sitten on saatu hirviporukkaan varmaan 50 uutta jäsentä. Ja homma on vasta alussa. Ja mitä me on huomattu suuria etuja tässä simulaattorissa, niin ammunta on halpaa. Jokainen laukkaus on ilmainen ja voidaan ampua satoja laukkauksia illassa. Jos me mennään ratalle, niin se on vähintään 10-20 euroa per muutama sarja. Ja sitten voidaan käyttää omia aseita, kun on nämä laserpatruunat, niin pystytään harjoittelemaan henkilökohtaisilla aseilla. Nyt on testattu tämä Simway Hunt-simulaattori ja erittäin positiivinen käsitys tuli ainakin näistä asereplikoista. Että
tosi keppeitä on ja junnujenkka ei tarvii rekyyliä pelätä, että pystyvät rauhassa opettelemaan laukaisun. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päällä tuo, että pystyy omalla aseella harjoittelemaan, että laittaa adapterin tuonne piippuun, niin sillä pystyy täysin ja opettelemaan tutu-aseen kanssa tätä hommaa. Positiivinen yllätys tässä simulaattorihommassa oli se, että ei ollut, että jos sinne päin ampuu, että sattuupi, että niin kuin ennakot piti osata ottaa kohdalleen ihan niin kuin realistisessa mehtuussa, että se oli kyllä suuri plussa tähän hommaan. Simple Huntin simulaattori oli kyllä yllättävän realistinen. Eli siinä piti kyllä ennakot katsoa niin kuin tosi tarkkaan, että se ei ollut vaan niin kuin sinne päin roiskia. Eli siinä tosissaan piti tähdätä tarkkaan. Ja sitten mikä parasta huomasin oli se nämä laserpatruunat ja sitten nämä adapterit. Eli pystyi haulikolla sekä omalla luoteaseella treenaamaan omalla aseellakin sitten siinä. Eli oli varsin realistisen oloinen kyllä tämä kapistus. No varmasti. Nyt tällä, että 500 metrin päässä karkeasti niin on tuolla Juhan koiralla Amandalla niin haukku päällä ja lähdetään kokeilemaan siihen haukkuun hypätä, että päästäänkö ampumaan tuohon seisontahaukkuun se hirvinuriin ja jos siitä karkottuu, niin sitten ruvetaan jatkotoimenpiteitä suunnittelemaan, että otetaanko tuo kokenut konkari pois tuolta ja tyrkätään kuruun jatkamaan, mutta lähdetään kokeilemaan tuo Amanda palkita tuolta haukulta, niin ruvetaan suunnittelemaan sitä hommaa. Nyt ollaan tuossa niin 397 metriä on haukulla. Ja tällainen jumalaton karppakeli on, että ei niinku hiljaa pääse etenemään, ei mitenkään. Niin tässä nyt joutuu vähän semmoista passitustaktiikkaa ja ottamaan, että milloin hirvellä hermo pettää ja ruppee liikehtimään, niin kokeilla varoa ettei mennä näille linjoille, mitä täällä näkyy. Niin semmoinen strategia nyt käytössä. Siihen vaikka semmonen karppakeli olikin, niin siitä nähen haukulle päästiin menemään ja nähtiin hyvästi emä ja vasikka, mutta ei uskaltanut ruveta ampumaan, että semmoista pikkurillin vahvusta pajukkoa oli siinä, missä ne seisovat ja koira härräsi ihan vasikan ympärillä. Niin jätin ampumatta Kimmokevaaran takia. No niinhän siinä nyt kävi, että eihän siihen haukkuun päässyt, niin näkemään päästiin hirvi siinä, emä ja vasikka oli haukussa ja no ei mitään, niin siihen haukulle mennessä, niin yhdellä välin olisin pystynyt kokeilemaan sitä vasikkaa, mutta koira oli niin pahasti takana, ettei uskaltanut ampua. Siinä niin sen hetken jälkeen niin Juha vinkkasi, että kun ne lähti ne hirvet menemään niin oikealle viistottain, niin sanoi, että siellä tulee ura vastaan, että jos ne menee siirtymään haukkuna, niin mennään äkkiä eteen sinne. Ja nyt tulee. Vittu pois linjalta. Elämä. Vasan perässä. Voi vittu, kukainen linjalle tuli. Nyt, oliko tuossa passimies vähän niin kuin samalla linjalla siellä? Joo, oli, että tuossa tuli niin kuin hyvä varoittava esimerkki siihen, että tausta pitää aina katsoa, että minne päin ampuu. Siinä ei pitänyt olla siinä linjan takana ketään. Ja juuri kun alkaa hirvet tulemaan siihen linjalle, rupesin piirrättämään, niin huomasin, että punainen puku näkyy takana. Ja tuntemattomasta syystä passimies oli valuttautunut siihen samalle linjalle ja ei pitänyt olla siinä. Voi mahdoton, noita ei pitäisi niin sattua. Ei pitäisi sattua ja onneksi kävi noin, että huomattiin se Hyvä. Passimies siinä. No niin, nyt tähän siinä kävi sillä kenon niinku suunnitelma oli, että nuri on just huutivat VHF:n tuossa, niin
Niin ei mitään, niin tosiaan emä ja vasikka yritti tie yli mennä tuolta ja Amanda haukussa, niin passimies pääsi porskaattamaan vasikan nuriin siitä, että tämä meni kyllä tosi mukavasti, että vaikka karkkuutettiin kiinteästä haukusta, mutta koira pääsi palakihtemaan parhaammalla tavalla passimies, että nyt siellä on vasikka nuriin, niin pääsee Amanda rettuuttamaan hirveän, niin lähdetään kahtomaan minkälainen vasaa sillä on. Nafo on suomalainen rannekotelo navigointi- ja GPS-laitteille. Nafo kehitettiin täyttämään metsästäjien lujat laatuvaatimukset. Nafo mahdollistaa eri sovellusten seuraamisen ja käyttämisen lähes kaikissa harrastuksissa. Rannekotelo suojaa laitettasi ja vapauttaa kätesi harrastukseen. Kotelon kalteva muotoilu mahdollistaa suoran näkökentän laitteeseen ja rannekkeen kätisyyttä voi vaihtaa. Myös varavirtalähteen kytkeminen on mahdollista. Nafon suojakalvo on roiskeveden ja lumen kestävä. Se kestää pohjoisen kovatkin pakkaset ja näin eri sovellusten käyttö on mahdollista haastavissakin olosuhteissa. Tutustu lisää ja katso lähin jälleenmyyjäsi sivuiltamme nafo.fi. Jo vain kello alkaa olla vähän päälle 3 nyt ja taitaa olla kaikki koirat jo kiinni ja aika huippupäivä ollut. Yhteensä 5 kaattoa tälle päivälle ja siinä on ollut kyllä monella koiralla taitaa olla, onko kaikki peräti eri koirille, jos en väärin ymmärtänyt. Niin koirille kyllä makiota paikkoja on, mutta siellä on seisotahaukku ja sitten siirtymähaukku ollut useampi tällainen. Nyt ruvetaan keräämään ruhoja poikkeen tuolta metästä ja sen jälkeen kämpälle ja hylkyvaja hommiin illaksi. Mikä pikkukaatajaskin vielä. Nyt on ensimmäinen jahtipäivä ohi ja se kyllä meni ihan mallikelpoisesti, että ei kuru kerinnyt hirmu pitkään metässä juoksennellakaan, niin löyti ensimmäisen hirven ja ei mitään, niin se ei asettunut haukuttamaan ollenkaan ja Tero pääsi räppäsemään, ampuu 5-piikkisen urokin kurulle ja no ei mitään, siinä sitten se tilanne suotti ohi ja hirvi talteen, niin vaihdettiin palstaa siinä ja laitettiin kuru hakemaan siinä sitten uudelleen ja sieltä löytyi kanssa hirvet, mutta ne ei antanut kuin pikkuhetken haukkuu vaan siinä. Ja sen jälkeen sitten ottivat karkoon siinä ja hyvän tovin niin kurukki jäljitteli hirviä siinä, mutta tieylityksestä otettiin kiinni, niin nyt tultiin tähän kämpälle ja ei muuta kuin istu. Ei muuta kuin ruvetaan koira ruokkimaan ja annetaan kuivua ja lähdetään huomenaamuna uudelleen kokeilemaan, että olisiko parempi tuuri, että pääsisi ihan haukkuun ampumaan. Näkyy tossa muuten ne on Dr. Johnin ruuat maistuvan kyllä koirille aika hyvin. Joo, kyllä ne on maistunut ja käydäänpäs tässä välissä kattoo sitten meidän uuden kumppani Dr. Johnin maahantuoja edustajan kerrontaa pikkusen tästä eväästä. Mennään katsomaan. Korpimakasinin pojat on syöttänyt nyt kesästä asti Dr. Johnin Hypoallergenic Active-ruokaa. Pojathan on tykännyt siitä tosi paljon just sen takia, että se sopii erinomaisen hyvin aktiiviselle koiralle ja metsästyskoirat jaksaa pitkänkin metsästyssuorituksen Activen kanssa. Ja Active sisältää hitaasti energiaa luovuttavia hiilihydraatteja ja hiilihydraatit siinä on käsitelty pidemmälle niin, että ne myös imeytyy erittäin hyvin. Ja se tarkoittaa sitä, että koiran jätösmäärä on huomattavasti pienempi ja koiran vatsa toimii. Ja sehän on kaikkein tärkein asia, että se koira myös jaksaa pitkän metsästyssuorituksen. Dr. John koiran täysravinnot valmistaa englantilainen laatusertifikaatin saanut Gilbertson & Bates koiran ruokatehdas. Jokaisessa säkissä aivan varmasti on juuri sitä, mitä luvataan. Raaka-aineerät laatutarkastetaan ennen käyttöönottoa.
85% raaka-aineista tulee suoraan Englannista lähituottajilta. Hieman aktivea kevyempi suosituin tuotteemme Dr. John Titanium sopii myös erittäin hyvin yli 4 kuukautta vanhoille suurempien rotujen junioreille. Titanium sisältää erityisen yrttiyhdisteen, mikä on erittäin tärkeää vatsan hyvinvoinnille, sekä myös kondroitiinisulfaattia. Sama yhdistelmä on myös Activessa. Hei, nyt on koukku päällä huima homma Facebookissa. Pitää tykätä koukkupajasta. Ja sitten vaikka laittaa sinne kommentti, että mihin autoon haluat laittaa vetokoukku. Niin sitten näiden kommentoijien kesken arvotaan aivan älyttömän huima juttu. Kerropa sinä, Jaska, isäntänä. Kaikkien kommentoijien kesken arvotaan unohtumaton vuorokausi Korpikorsulla. Kaikki ne saunoneen, ruokineen ja ohjelmineen. Niin, siellä voi olla sisällä tuolla ihminen 6 henkeä. Pystyy olemaan sisällä tuolla ja nauttimaan siitä palkinnosta täysin palkkein. Ei kun kommentoimaan. Niin. Nyt on uusi aamu ja uudet kujeet ja lähdetään tuossa kokeilemaan yhten pellon laittavia kuruun hakemaan ja passi ympärille ja ruvetaan kahtelemaan löytääkö siitä pellosta jälkeen ja siitä ruvetaan eteenpäin kahtelemaan päivän kuvia, että sua nähdä löytyykö nyt semmoset hirvet, jotka haukuttaa, että ihan jännä nähdä, että keli ei ole nyt taaskaan mikään hyvä haukulle ainakaan mennä, että on niin karppa, että ei varmaankaan pääse, jos ei päivän mittaan rupea lämpeämään keli, että jänniä hetkiä. No niin, nyt laskettiin kuru ensimmäiselle hakulenkille, niin ruvetaan tutkaa seuraamaan ja kahtomaan, että minne pääsekin jännittyä pituudella, että tarvittako itse lähteä tuonne metään puolelle ollenkaan vai saa tässä pellolla kuivin jalalla. Nyt löytyi ensimmäiseltä hakulenkiltä emä- ja tuplavasaat, mutta eivät jääneet haukuttamaan jostain kumman syystä, niin lähtivät juoksuun ihan heti, että muutama älähys pääsi koiralla ja sitten meidän tuolta varmaan olisikohan 400 metriä, niin mennään hilikutteli pellon yli, niin oli emä- ja tuplavasaat ja koira jatkaa tuonne eteenpäin ja siellä on passiketju vastassa, että toivottavasti pysähtyivät nyt haukuttamaan, että saisi haukkuukin koira, että vähän oppisi tämän kupletin juone. Joo, täällähän on päivän ensimmäinen kaato. Ensimmäinen vaine. Onnittelut ampujalle. Kiitoksia. Varmaan kompatuu. Niin. Tule pois. Hyvä Jimmy. No niin, nyt kuru sai seisontahaukkuun, niin lopultakin niin 16,7 kilometriä juoksutti ja aina pikkupätkä antoi haukkuun ja lähti karkottumaan, niin nyt on kiinteä haukku ollut jonkun aikaa, että ainutpa, että naapuriseuran puolella ihan rajan takana on, että onneksi paluttautuu tuohon luvalliselle puolen koko ajan, niin lähdetään kahtomaan, että lykäästä sitten lopultakin kurulle haukkuu hirvi. Toinen päivä ei alkanut millään onnistumaan hyvästi, että niin kun ei hirvet asettunut ei millään tavalla. Ja ei mitään kurukki löyti emä- ja vasaporukan, niin suoraan meni naapuriporukan puolelle ja sinne ne menivät. Ja eivätkö tulleet takaisin, niin sieltä otettiin koira pois sitten. Siinä sitten Amandalla oli yllättäen hirvet eessä ja lähdettiin Juhan kanssa sinne koppia ottamaan. Ja mentiin ja ooteltiin siinä, niin emä ja vasikko nousee tielle. Aikainen. Pasa, amupasa. Kävi. No ei mitään, mä räppäsin ampua sitä, niin vasikko merkkasi ihan selvää ja kippasi sinne ojaan nurin. Ja niin. Siinä ruvettiin häimästelemään, niin yhäkin huomattiin, että Jukra vasa seisoo tiellä. Vassaa ammuttu, se on kato siellä. Ammu vielä, ammu.
Vasa meni yli. Ja no ei mitään, me ruvettiin ampumaan sitten Juhan pojan kanssa, niin kilipoja siinä, että kumpi sen pitkälleen saapi. Ja no ei mitään, niin ei karvan vahinkoa siihen tien ylitykseen saatu aikaan. Ja siinä niin sitten alettiin jo vähän häimästelemään, kun koiraa ei tullut. Niin. Ja no ei mitään, sitten tiedettiin se, että siinä on reikä jossain siinä hirvessä. Ja lähin koira, mikä oli, niin Kuru oli siinä. Ja laitettiin Kuru työskentelemään. Kyllä. Nyt kävi sillä keinoin, niin emä ja vasikka nousi minun eteen ja mä ampuu rapsaatin vasikkaa siinä, niin nähtävästi vähän ylävoittoinen osuma tuli. Niin selvästi merkkasi osuman, mutta ei jäänyt siihen paikalle, niin laitettiin Kuru perään sitten, niin jonkun matkaa jäljitti ja otti kiinteän haukun tuolta, niin nyt lähdetään siihen haukulle lopettamaan se hirvi sieltä pois. Niin ihan mukavalta näyttää tilanne, että kun löytyi tuo hirvi tuosta. Ei jää, ei. Nyt lensi nurin. Nurin meni. No se emä sitten, mikä sitä Jereluota kimposi takaisinpäin sinne mehtään, niin miepä aavistelinkin, että se hirvi saattaa tulla minulle siihen muutaman 100 metrin päässä yhdelle uralle passiin. Niinhän se tulikin aika pitkälle matkaa kyllä, mutta se oli niin nopea tilanne, se ei kerinyt ihan nauhalle ja minä päräytin sitä, mutta osumasta en ollut varma. Sitten oli pienimuotoinen epäselvyys siinä, että osuuko siihen hirveä vai ei. Verta ei mitään löytynyt, mutta koira meni ja rupesi haukkumaan siellä ja haukulle mennessä siinä sitten niin näin vielä villauksen siinä, mutta hyvin terveesti meni hirvi eikä verta näkynyt missään. Että sinänsä kyllä tilanne näytti vielä niin kuin emän kannalta vielä ihan hyvältä, että terveenä menee. Joo, melko hyvällä vauhdilla meni. Aika terveen näköisesti vielä, mä näin tuosta ojalinjasta meni yli vitummoisella vauhdilla. Sitten minä otin sitä samaiselle uralle vielä kertaalleen passiin ja että nyt se tuloo sieltä, niin sitten tulikin melkoinen yllätys mulle. No! No jumalaton sarvipäähän siitä pyyhkäsi täyttä ravia yli ja eihän minä uskaltanut siihen ampua, kun minä että kohtaan täällä on meitä haavakoita täynnä. Ja itse asiassa radiopuhelimella sain tiedon siitä, että ei ammuta nyt mitään ennen kuin selvillä, että onko siihen elukka osunut vai ei. Kyllä. Mutta lopputulema oli se, että verta sitä ei irronnut missään vaiheessa, eli se lehmä jatkoi matkansa ihan täysin terveen. Terve eläin. Nytten tuli Kurulle ensimmäinen seisontahaukkuun kaato ja
Tosin pikkusen ylävoittoinen oli tuo minun ensimmäinen laukkaus, minkä ammuin, mutta ei mitään. Kuru hoiti hienosti homma ja tällä keinoin saatti Kurulle niin ensimmäinen haukkukaato, niin kyllä tuntuu hyvältä nyt, että eiköhän se tästä ala intoon tumma. Pitää ihan hattukourassa kiittää viikonlopusta jälleen kerran, että oli kyllä erittäin onnistunut ja mukava viikonloppu. Kiitoksia minunkin puolesta. Tämähän meni melkein putkeen tästä tänä vuonna. Montako elukkaa yhteensä kaatui? 9 taas laitteessa. No niin. Joo, sinne. Oh, kyllä. Ihan makia viikonloppu. Joo, mukavasti meni viikonloppuun, vaan minun täytyy taas sanoa, että mikähän tässä on tämä Vetovoima. Vetovoima. Minun maine kiirii edelleen, niin minä taidan ottaa tämän. Ei muuta kuin onneksi olkoon ja opettelee ampumaan seuraavaan kertaan, kun tuut. Katsotaan jos lumikellillä on vielä ohi ampunut. Joo, voidaan sitä kokeilla sitäkin. Niin. Vai onko sä ikkä lumikellillä ampunut? Sitä ei kerrota. Hei, kiitoksia ja kerro koko Metästysseuralle paljon kiitoksia. Me lähdetään hurruttelemaan kohti Kainuuta ja Pohjois-Karjalaa. Oli loistava viikonloppu. Joo, kiitos. Kiitoksia. Hyvää matkaa teille ja nähdään toisenkin kerran. Hyvä, näin me tehdään. Kiitoksia. Moro. Vai näin meni taas, eli ritsa hommiksi. Ritsa hommiksi ja ohiampuja maine ei kun kiirii ja vahvistuu. Ei sitä aina saa. Ei aina, mutta reissua oli aivan loistava jälleen kerran. Ja no varmaan. Mahtava hieno porukka ja hyviä koiria porukalla ja tosissaan Jireen koirakin sai sitten valtavan hyvää treeniä sillä reissulla. Eli kaikin puolin onnistunut reissu. 9 hirvenurin viikonloppuna, niin ei se voi huono olla. Hyvä. No niin, aika komeasti tää uusi kausi rapsahti pyörimään. Nyt pojat tämän uuden kauden kunniaksi mä oon ihan lämmittänyt meille savusauna. Oho. Yes. Mulla on tossa Jere sulle ja mulle ihan tommoset sandelsit ja sitten näille ritsamiehille tulee ihan tommonen kuule vissu. No just, joo. Tällä sitten sauna. Näytäpäs miten naama menee. No niin, ei muuta kuin perketin naama. Olen talitintti. Kiitos. Osaatko Pete tätä? Tiikan luota kuuluu. Kuikka.